Täällä Kukonnotkossa ollaan. Tulin tässä lenkille ja löysin tällaisen vanhan vajan. Vai liiteri. Mikähän varasto tää on. Näyttää hylätyltä. Mitähän täällä on tehty? Pitäisikö mun katsoa mitä täällä on? Pelottavan näköinen on. Mitähän täällä on? Mitä ihmettä? Miten täällä voi olla ikkunat? Ui vitsi, kuka siellä on? Kuka täällä on? Ovi on raolla. Mulla on fikkari. Kuka siellä? Ui. Onneksi tää valo toimii. Mikä paikka tää on? Mitä täällä on tehty? Mikä mytty täällä? Onko täällä joku? Oi vitsi! Oi! Mitä täällä on? Valot! Valot! Ei! Okei. Ei aukee. Valo. Onneksi valo toimii. Kuka tää? Mikä toi oli? Oh. Mitä tää on? Ui vittu. Ui. Oi vitsi. Onks tää valoja? Mikä paikka tää on? Ei hitto. Eiks tää tulossa? No niin, tietysti valot menee. Kata lovi missä. Mitä täällä on? Mitä? Vesihanakki menee päälle. Mitä? Oi vitsi. Oh! Oh! Tää on rosittu. Verinen kädenjälki. Ovi. Tästä paikasta on päästävä ulos.